Tää auringonpaiste pilaa mun mekkoni. Moi! Eli mut haastattiin tekemään tämmönen tag niinkuin kauneusblogaajat, suomalaiset kauneusvlogaajat vai blogaajat vai mikä tää oli? Kauneustubettajat. Niin tota, Pirita haastoi mut tekemään tämän ja tuota, ja eli aloitetaan! Mä aloin tekemään videoita tammikuussa 2010 ja mä silloin kuvittelin, että silloin ei ole vielä suomalaisia muita videoiden tekijöitä. En mä edes tiedä mitä kautta, mutta löysin Annien ensimmäisenä. Ja tota, sitä mä oon sit siitä asti seuraillut, koska mä olin silleen, että wow, toinen suomalainen, jee, joka tekee suomeksi videoita, jee. Ja Anniessa mä tykkään siitä, että sillä on, no, mukava ääni ensinnäkin kuunnella, sillä on hyvä tapa selittää. Ja sit sillä on niin kauniit silmät ja niin kauniit kasvonpiirteet, että mua käy vaan kateeksi se, miten kaikki sopii sille. Että mä en osaa tehdä niin hienoja juhlameikkejä kuin Anni ja Annilla, niin menee aina silleen, wow, perfection. Joten sen takia seuraan Annietä ja näin mä löysin hänet. Mä koitan tehdä nää siinä järjestyksessä, mitä mä oon löytänyt. Ja sitten muistaakseni mä löysin seuraavaksi mun serkun tyttären. Eli siis hän on minulle sukua, eli siis Kinus, Kiufo. En muista enää onko se, se oli joku toinen ehkä silloin nimeltäänsä, mutta tällä hetkellä on kaikki Kinus, Kiufo. Olen vaihtanut niin usein nimeä, että mä en muista. Mutta tota, löysin hänet sitten ja olen silleen, että sukulaisia, tararara. Ja tosiaan mä tykkään Kinus Kiufon meikkityylistä sen takia, koska se on semmonen tosi näyttävä. Seuraavaksi mä varmaankin löysin Ida Amanda Makeupin, eli siis Iamu. Ja tuota, hänet mä itse asiassa tiesin jo ennen, kun hän teki kauneusvideoita. Eli silloin, kun hän teki noita musiikkivideoita, tai siis tekee edelleen, mutta siis löysin ensin musiikkivideojen kautta ja mä en tiedä, kommentoiko hän niinku minulle ensin niinku tällä musiikkikanavalla, joten sen kautta löysin sitten jossain vaiheessa, että ai, tekee meikkivideoitakin, joten aloin seuraamaan. Olen tosiaan vähän kateellinen ehkä siitä videosetistä, mitä hänellä on, koska hän on erittäin hyvälaatuisten videoiden tekijöitä. Ja mä kovasti koitan säästää rahaa, että mäkin saisin semmoisen valon, mikä hänellä on, semmoinen ring light. Ja mitä noi ulkomaalaiset yleensä käyttää semmoista isoa valoa, ettei tarvi sitten välittää tuosta päivänvalosta. Ja tota, tosi hyviä tutoriaaleja, todella niin kuin siistejä meikkitutoriaaleja, koska mä oon vähän semmonen välillä vähän tonne päinkin. Mulla on aina Iida-videosta semmonen fiilis, että ne on täydellisiä. Makeup by Pirita itse. Hänet mä löysin kans silleen niin kuin varmaan YouTuben omista videoehdotuksista. Ja ihastuin hänessä siihen, että hän on niin ihanan rauhallinen. Ja se ääni on ihana kuunnella. Ja tulee aina tosi hyvälle mielelle hänen videoistaan. Että tota, tykkää hänen videoistaan sen takia erittäin paljon. Ja mä en tiedä tekeekö Gia Giu enää videoita, mutta silloin joskus mä tein hänen kanssa yhteistyövideon. Ja tota, sen kautta hänet sitten opin tuntemaan. Tai siis tietämään. Tosi taidokas nuori nainen. Ja sitten löysin myös toisen nuoren naisen, jonka nimi on Helmi Beauty. Jos mä oon ihan oikein tämän kirjoittanut tänne. Niin siis ensimmäinen asia, mikä mulle tuli mieleen, kun mä hänen videoitansa katon, olin silleen, että ei herra jumala, tää nainen, tai siis tyttö, vaikuttaa ihan sairaan aikuismaiselta, siis tosi paljon vanhemmalta ikäisekseen. Ja mä koitin välttää katsomasta muiden videoita vielä tähän mennessä, koska mä en halua kopioida heidän sanomisiaan, mutta sen verran muistan jostain, että joku oli sanonut ihan samaa, että on tosi aikuismainen, niin kuin olonen. Ja mun mielestä se on tosi hienoa, koska mä en välttämättä vaikuta semmoiselta, mutta mulla oli itsestäni semmoinen olo yläasteella, että tota, mä olin jotenkin henkisesti paljon vanhemman oloinen. Mutta hän myös tekee tosi ihania videoita ja aika montaa erilaista videota. Nella Turnroos, en tiedä miten lausutaan, anteeksi jos murhasin sun sukunimen, Turnroos, kuitenkin Cosmopolitanin kautta. Eli kun me oltiin Cosmopolitanin, meistä tehtiin juttu Annien ja minä ja Nellan kanssa, niin tuota, sen kautta hänet sitten löysin ja aloin tutkimaan ja jälleen kerran erittäin hyvänlaatuisia videoita. Tykkään
tykkään todella paljon. Sitten tietysti Iida, eli meidän pikku Bambi, niin häntä mä aloin kans seuraamaan varmaan sen kautta, että hän itse otti muhun yhteyttä, vai löysinkö mä hänet ennen sitä, en oo ihan varma, mutta kuitenkin olen tutustunut häneen ja hän on tosi tosi mukava tyttönen ja tykkään hänen videoistaan erittäin paljon. Ei ole muistaakseni hirveän montaa vielä tehnyt, mutta toivottavasti tulevaisuudessa tekee, koska hän on mun mielestä ihana persoona ja hänen hiuksiensa värien vaihtelu on kanssa tosi kivaa aina seurata. Toinen Nella, myöskin löysin hänet tossa jostain syystä YouTubesta. Se saattaa olla, että on kommentoinut mulle ja on sit sitä kautta mennyt katsomaan, tai sitten YouTube on ehdottanut suurimman osan näistä, niin on löytänyt sen kautta. Mutta hänet kans löysi ja hän on ihanan kirteä aina, kun hän teki videoita. Kauhea hymyilemään, siis kova hymyilemään, ei kauhea hymyilemään. Se on ihana ihminen myöskin. Ja sitten viimeisimpänä, mutta ei tietenkään vähäisimpänä, on semmonen kuin Polished X Pink. Toivottavasti mä sanoisin oikein. Tosi pirteä, siis aivan se on siku. Herra jestas, se on pakko tarttua suun se pirteys, kun hän tekee videoita. Tosi ihana värimaailma hänen videoissaan ja semmonen persona, että tykkään erittäin paljon. Näillä kaikilla löytyy semmonen persona, joista tykkään erittäin paljon, niin totta kai kaikki erittäin kauniita ihmisiä. Kiitos kun teette videoita. Mutta siis kaikista löydän jotain yhtenäistä itseni kanssa. Totta kai teitä on vielä vaikka kuinka monta, mutta mä en viitsi listata tähän ihmisiä, ketkä mä oon sitten nyt vasta löytänyt. Hanna on semmosia, ketkä mulla on nyt tässä niinku heti mielen päällä. Kiitos kun katsoit. Ketkä on sun suomalaiset kauneustubettajat, ketä seuraa? Tiedän, että on monia, keitä en vielä tiedä, joten see you in my next video! Ja on todella, todella, todella hyvänlaatuisia videoita. Mua oikein käy kateeksi, että hyi saakeli, mikä hämähäkki pysy siellä. Mene pois. Mene pois. Hyi saakeli. Nyt se jäi roikkuun. Se tulee kumminkin kohta jostain ja syö mut. YouTubesta mä en oikeesti, se saattaa olla, että